silloin, kun nämä kombatin jutut alkoi, kun me oltiin melkein 20 vuotta nuorempia kuin nyt. Että totta kai sit kun sä oot parikymppinen ja on niinku hullu drive tehdä juttuja, kun sai sen samanlaisen jengin messiin, niin ei niillä ollut mitään tämmöisiä esteitä. No niin, me ollaan Manifesta Jukeboxissa. Nykyään nämä päivät tässä kaupalla on niin kuin tosi mukavia sillä, että justi aamulla vien lapsen tarhaan ja poljen tähän ja sitten duunailen postimyynnit kasaan ja menen postiin ja sitten availen kaupan, keitän kahvia ja syön aamupalaa. Toivottavasti jossain kohtaa tulee jotain ihmisiäkin. Manifesta Jukeboxin eka pitkä soitto. Tässä kohta tulee 15 vuotta, kun tehtiin tää huikeet. Tää on semmonen, mitä ei niinku mielellään kelaa. Mut siis sitä se vanheneminen on. Et niinku kyllähän mäkin on melkein joka ilta viikosta niinku himas vaihtamassa vaippoja. En mä tuo baariso. Niinku, nyt tässä pelataan vähän eri peliä. Tavallaan se, mitä mä tein silloin 20 vuotta sitten, niin mä teen edelleen vaan isommassa mittakaavassa. On tää nyt vähän eri maailma tavallaan kuin se mistä on lähtenyt, mutta näin se elämä heittelee. Että. Sitä silloin ei tajunnut edes, mitä siinä tapahtui. Niin tietyllä tavalla osannut edes arvostaa silloin, että niin paljon sai myytyä levyä, niin paljon kävi jengiä keikoilla. Siitä vaan oli niin sisällä siinä koko hommassa, että ei sitä tuommoista miettinytkään. Soitti vaan keikkoja, jengi rupesi saman tien laulaa messissä eka 70-tummasta lähtien biisejä, niin luuli, että aijaa tämmöistä punkkibändissä oli. No mä oon Tervakoskelta kotoisin Puuhamasta, sen varmaan kaikki tietää ja eipä se oikein muuta olekaan, paitsi paperitehdas, millä kaikki on duunissa, niin kuin mun faijakin. Riihimäeltä mä oon kotoisin. Täällä mä oon melkein koko ikäni asunut. Että. Lapsena tää oli silleen niinku hyvinkin turvallinen. Pikkulapsena se oli niinku ihan mahtavaa, sai vapaasti tehdä mitä halusi ja oli luontoa ja tolleen, mutta sit kun alkoi niinku mikään kiinnostaa muu, niin se muuttui vankilaksi niinku aika nopeasti. Et tyyliin sit 15-vuotiaasta asti vaan venas, koska pääsee muuttaa Helsinkiin. Se on niinku tosi voimakas muisto itsellä, että mä olin niinku 6-vuotias, sit kun kuulin Dio Holy Diveri. Niin. Muistan, kun kuulin Metallica Ride the Lightningin, sit oli silleen niinku, eihän tämmöstä voi olla. Se oli jotenkin ihan silleen niinku, että tuo päässä tapahtui jotain, että tää on huikeeta. Sit kun kuuli lamaa vähän ajan päästä, niin niinku sit räjähti toisen kerran.
Että niin kuin voi sanoa tämmöisiä asioita ja on tämmöistä musaa. Joku kaveri äänitti Bad Religionin, No Controlin ja Sufferin. Se päräytti silleen aika vahvasti. Ensimmäinen tavallaan ulkoinen merkki punkista oli se Exploitedin kallo siinä niin Palokan vanha ostarin semmoisessa pommisuojan rappukäytävässä. Ja siinä näki niitä semmosia punktirotsityyppejä, mutta ei oikein tiennyt mistä on kyse. Oli vaan semmoinen aura siinä, että ne on pahoja jätkiä jotenkin. Siis se hevin kuunteluhan oli sitä, että ne niinku bändien tyypit ja ne bändit on jotain semmosia isoja jumalia tai jotain niinku sarjakuvahahmoja, että mitä sä vaan dikkaat ja näet lehdissä ja telkkarissa. Mutta sitten ne punkkibändit, niinku parhaatkin punkkibändit, niin tajus, että ne on niinku tavallisia ihmisiä. Me muistan 93 juhannuksena. Kävin kattoo Ismo Alangon keikan laululavalla ja sitten olin silleen, että vittu nyt ruppaan kuuntelemaan punkkia, että oli ihan paska tuo keikka. Hän niin kuin silloin vaikka soitti kitaraakin ja niin kuin tosissaan niin kuin oli innoissaan musiikista, niin ei niin kuin nähnyt, että voi sitä oikeastaan olla osa mitään tai tehdä mitään muuta kuin olla siellä makuuhuoneessaan. Ja sitten yhtäkkiä niin kuin olikin, että voi tehdä kaikkea saman tien. Siis se tuntuu tyhmältä nyt, mutta ei se ollut vaan tullut mieleen. Musta tuntuu, että silloin tosi vahvasti kaikki muukin sellainen alkoi kiinnostaa semmoinen yhteiskunnallinen asia. Jotenkin mä koen, että nämä kaikki liittyy tosi vahvasti toisiinsa. Että niissä kaikissa niin siinä musiikissa on tietty arvomaailma ja sitten omassa päässään on ikäisenä sitten muodostunut semmoinen tietynlainen arvomaailma. Kun tajus, että miksi mä kuulun kirkkoon, vaikka mä en ole koskaan päättänyt, niin miksi mä tähän kuulun. Ja sitten kyllä siitä heti kun täytin 16, niin tyyliin siinä päivänä erosinkin. Siitä rupesi kasvissyönti kiinnostamaan ja ylipäätään eläinten oikeudet. Siinä se sitten alkoi vähän avautua, että tavallaan miltä pohjalta tämä maailma toimii ja miltä osin sitä itse niin kuin ei halunnut olla mukana siinä systeemissä. Sitten oli hienoa, mä muistan, kun kuulin, että Jani on mennyt totaalikieltäytyjäksi. Että se oli jotenkin silleen, että onpas radikaali jätkä. Nyt on kova meno. Se oli mun mielestä jotenkin tosi diippiä. Että joku meni linnaan, eikä armeijaa. Että eihän niin kuin koko Tervakoskella ollut kukaan ajatellut ehkä, että ei niin kuin menisi armeijaan. Että kaikki vaan puhuu siitä, että sit kun tää tulee ja kun nämä jutut tulee ja mulle tapahtuu tää juttu. Itse on vaan niin kuin taju, että ei helvetti. Että mä en ole koskaan tätä halunnut. Ja kyllähän niin kuin aloin heti toimiin kaiken maailman järjestöissäkin. Niin kuin aseista kieltäytyi Riitossa ja Antifassa ja näissä. Ja uskoin tosi vahvasti siihen, että nyt kun mä oon niin kuin löytänyt ja keksinyt nämä asiat, niin sit kun mä vaan sanon tarpeeksi hyvin, niin ihmiset varmaan muuttaa mielipiteensä. Mutta eihän se sitten mennyt ihan niin, mutta... No Joensuuhan oli sen natsihomman kanssa ihan päin vittua tietenkin, mutta varmaan se yhdisti ihan vitusti niitä natseja vastaan se flaidaaminen. Kun siinä oli myöskin niinku periaatteessa räppijäbät oli meidän kanssa. Me oltiin kaikki, se oli helvetin niinku yhtenäinen. Kaikki pystyi tulemaan toisessakaan toimeen, koska meillä oli se yhteinen vihollinen siinä. Joensuussahan se meni aika usein silleen, että perustettiin bändi, soitettiin vuosi, että päästiin Ilosaareen ilmaiseksi sisään, eli veettiin torilavalle joku keikka ja syksyllä uusi bändi taas kasaan. Aina niin kaikkien elinkaari oli niin kuin vuoden. Paitsi sitten kun se vasteni tuli, niin sitten asiat muuttui. Että se on nyt jo onko se nyt vittu jo 19 vuotta? Nyt perustetaan semmoinen bändi, että me päästään Joensuusta ulos. Meidän ikäiset tyypit, ne parikymppiset siihen aikaan, mitä nyt on ollut, 96, 97, niin kun se kaupunki oli niin nähty nuorelle tyypille, se oli niin nähty. Siellä ei tapahtunut mitään sillä, enää kun ne natsitkin lähti pois, niin siellä vittu se oli semmoista helvettiä, että sieltä oli vaan pakko, että okei, me hoidan tämän Sivarin pois alta ja me lähden Espoossa. Se kasisali oli semmoinen vähän isompi paikka ja ikärajaton tietenkin. Että jotkut lahtelaiset punkkarit oli vaan niin kuin sopinut kaupungin kanssa, että tänne voi järjestää. Ja ei ehkä katsota niin pahasti, jos nyt vähän pienimuotoista
törttöilyä siellä, niin se ei lopu siihen kertaan. Et siellä Kasisalilla oli justiin hienoa silleen, että kuka tahansa oli tervetullut. Että mullakin oli silloin varmaan vielä joku pitkä musta nahkatakki ja pitkät hiukset ja silleen, mutta ei siellä kukaan aukonut päätään. Että kaikki siellä oli tervetulleita, että oli tosi erilaisia ihmisiä. Silloin kun keikkoja ehkä oli, niin saattoi olla yksi keikka kuussa jossain Lahdessa ja yksi keikka kuussa jossain Helsingissä. Ihmiset matkusti ympäri Suomen niille keikoille. Että niitä kavereita niin matkusti pitkänkin matkan päästä, kun ne keikat ei ollut niin yleisiä. Tuntuu, että samanhenkiset ihmiset kokoontuivat jossain samantyyppisissä paikoissa. Me tietenkin katsoo samoja bändejä sinne festareille. sitten ne alkoi olemaan semmosia aina, että kun siellä on mikä tahansa keikka, vaikka siellä soittaa kaikki bändit tyyliin ekaa keikkaansa, niin sinne tulee monta sataa ihmistä ympäri Suomen. Jokut meni varmaan edellispäivänä tai sitäkin edellisenä niin kuin istuun sinne. Tuntui, ettei niillä bändeillä edes niin ollut väliä. Että totta kai bändejä katsottiin. Se oli enemmän semmoinen sosiaalinen tapahtuma, mihin tultiin tapaamaan ihmisiä ja kauhean semmoinen vilpitön into päällä ihmisillä ja tutkittiin sitä ihmeellistä punkin maailmaa ja vaihdettiin kuulumisia ja ajatuksia. Kun olit sieltä pikkukylästä, mistä kukaan ei koskaan lähde mihinkään eikä oikein pääse, niin sitten heti pamahti tommoseen ihan kuin olisi kauempanakin. Ja avasi silleen, että tää on nyt sitä mitä haluat ja tajus, että mikä kaikki voi olla mahdollista. Siis eka bändi mulla oli, se oli kans niin kuin lähti sieltä silloin alkuteinivuosien metalliharrastelusta, että meillä oli yhdellä kaverilla oli rummut ja kaiken näköistä ja ne oli jo pienen ikäisä siellä käynyt soittelemassa ja sitten jossain vaiheessa sit ruvettiin puhumaan, että ehkä voitaisiin perustaa bändiä ja sitten mäkin siihen menin ja nehän oli tietenkin sitten örisiä. Aurinkokerho oli se musiikkihan oli tosi semmoista niinku, varsinkin silloin alkuaikoina niinku todella naivia, semmoista Fanta Babyä ja Ellun kanoja. Joo, ja sitten Aurinkokerhon kanssa me alettiin niinku heti, jotenkin vaan oli semmoinen, että kun tykkää käydä niillä keikoilla, niin halusi tietenkin itsekin, että se oma bändi soittaa niillä. Et eihän siihen aikaan tapahtunutkaan hirveästi, että ne kaikki keikat oli jossain nuorisotaloilla ja jonkun mielenosoituksien yhteydessä ja tämmöistä. Mutta niihin me justiin haluttiin mennäkin. Että sitten yhtäkkiä me soitettiin joka mielenosoituksen yhteydessä jossain puolella Suomea ja jotain tämmöistä. Ja sitä me justiin haluttiin, että vaan saada olla osa sitä. Aurinkokerhon jälkeen tuli tämä Manifesto Jukeboksi. Siinä se toinen aloittajatyyppi mun kanssa oli tämä Hämeenlinnasta tämmönen Luukkaisa Antti. Sitten alettiin varmaan miettiä sen kanssa jossain kohtaa, että olisi siisti, kun olisi joku englanninkielinen bändi ja semmoinen myöskin melodinen, mutta missä ei olisi niinku mitään tämmöistä huumoriaspektia. Se Aurinkokerhohan nyt oli mitä oli, että poppi ja sitten siihen myöhemmin tuli kaiken maailman heavy-osia mukaan. Et joka biisissä on pakko olla joku. Tätä on ehkä vaikea selittää nyt, mutta silloin se tuntui ihan loogiselta. Mutta oli myöskin sellainen ajatus, että näin ei olisi ihan pakko koko aika olla. Ja sitten joku päivä kuolin edelleen siellä paperitehtaalla duunissa Tervakoskella. Tuli se, että Manifesto Jukebox. Että Manifesto on se tavallaan sisältö ja Jukebox on se pop-kulttuuripuoli. Sitten tuli se nimi ja konsepti ja silleen sitten mentiin kokeilemaan ja kyllä se oli niinku heti ekoistreeneistä selvää, että nyt, että oho. Justiin se Manifesto Jukeboxin alkuajat on ehkä niinku parhaita muistoja tavallaan tuosta bänditouhusta. Se Luukkainen teki enemmän sitä musaa ja sitten itsellä oli noi levysäädöt.
ja Karihtala hoiti niitä keikkahommia. Ja kaikki sai tehdä justiin sitä, mitä dikkas. Vaikka tehtiin niin kuin hullu määrä musaa ja levyjä ja kiertueita niin kuin tosi lyhyessä ajassa, mutta se niin kuin tapahtui, koska kaikki teki tasan. Sen jälkeen onkin ollut vaikeampaa. Siis Enstand alkoi silleen, että se oli niinku tosi intensiivistä se meidän treenaaminen. Mä olin silloin työllistettynä siinä nuorisotalolla, missä meillä oli treenikämppä. Ja sitten muutkin jäpät hengas siellä päivittäin. Se oli semmoinen meidän kokoontumispaikka. Ja sitten meillä oli treenikämppä siinä ja sitten jätkät meni soittelemaan, niin sitten mä aina jossain vaiheessa päivää livahdin sinne kanssa sitten treenailemaan. Ja se meidän startti oli niinku tosi semmoinen nopea, että biisejä rupesi tulee. Ja me oltiin keikka valmiina, me oltiin jo ihan niinku muutamassa kuukaudessa. Se niinku laaja vaikutteiden kirjo varmaan vaikutti tietenkin siihen, miltä me kuulostettiin. Et ei hirveästi kyllä samantyylisiä juttuja Suomessa ollut. Tosi paljon ihmiset, jotka ei punkkia tai hardcorea edes kuunnellut, niin oli jotenkin ihan fiiliksissä, että vitsi miten huikea meininki. Joka keikalla oli jotain keikkajärkkäjiä ja oli silleen, että olipas hyvä meno ja sitten tulkaa soittaa tuonne munkin tapahtumaan. Sitten niitä keikkoja alkoi olemaan niin kuin tosi paljon. Se into oli vaan jotenkin niin älytön. Silleen niin kuin ensimmäiset vuodet oli silleen, että se soittaminen oli oikeastaan ainoa asia, mikä meitä kiinnosti. Et tarkoituksella pysyttiin työttöminä, napsittiin työttömyyspäivärahaa ja se mahdollisti sitten sen, että me pystyttiin käymään kiertoilla, koska eihän niistä kiertoista niin kuin rahaa tienannut. Mutta se riitti, että se oli jo niin mieletön kokemus päästä tuonne muihin maihin näkemään uusia paikkoja ja uusia ihmisiä. Sitten siinä samalla sai soittaa niitä keikkoja, että sehän oli ihan täydellistä. Ja sitä nyt parikymppinen nuori mies oikein mistään muusta osannut haaveilla. Nyt tulee kaarre. Mä en oikeasti edes muista, koska mä oon tavannut Janin. Mutta mitä mä siitä muistan, se oli semmonen rastapäinen, hipahtava punkkinuori. Vähän semmonen ehkä ujonoloinen tai semmonen tyyppi, jonka kanssa vaan oli hyvä ja helppo olla. Se on aina ollut samanlainen siitä asti, kun siihen tutustui ja tähän päivään. Sehän nyt niin kuin olisi varmaan paras kaveri vaikka ton seinän kanssa tossa. Ja se on kyllä niin kuin hito hyvä ihmisten kanssa. Että sillä on semmoinen fokus vähän kaikkeen kuitenkin, että kyllä se sitten niinku tekeekin, eikä vaan puhu. Mä en oikein tiedä, miten mä oon siihen päätynyt tommoseksi säätäjäksi. Se vaan jotenkin luontaisesti tapahtuu, että tajus sen, että jos jotain haluaa saada, niin se on aika usein tehtävä itse. Siihen aikaan kaikki bändit, mitä tuossa siinä punkiskenessä silloin oli ja ketä silloin tunsi, niin silleen se meni, että niin kuin jos sä halusit julkaista jotain, niin sä julkaiset sen itse. Että ei siitäkään ollut niin kuin mitään edes keskustelua. Toi levyjulkaisuhomma tuli vähän niin kuin vahingossa. Silloin 96, kun mä hommasin Outlastin Suomeen, niin siitä keikasta sinne tuli yllättävän hyvin rahaa ja mulle jäi siitä niin kuin 1000 markkaa, mitä niin kuin tavallaan niin kuin ylimääräistä. Et mä maksoin bändeille sen, mitä oli sovittu. Sitten mulla oli 1000 rahaa ja sitten mä ajattelin, että eihän mä nyt näet voi omaan käyttöön ottaa tietenkään. Että sehän on ihan väärin niin kuin tavallaan rahastaa muiden keikoilla silleen. Mä ajattelin, että mä tilasin Ranskasta. Oli joku skene-aktiivi, joka oli julkaissut jonkun ihmeen Straight Edge-bändin CD:n. Mä tilasin niitä 10. Lähetin rahakuoressa ja se oli mun ensimmäinen distrotuotin.
alettiin vaan, myytiin niitä keikoille ja vaihdeltiin kaverien bändin levyihin. Ja sitten alkoi olemaan niitä kavereita, ketkä näitä voidaan me jeesata, että jos haluatte tehdä levyn, niin siitä sitten yhtäkkiä alkoi kasvaa vaan. Mä muistan sen fiiliksen, kun mä asuin mun yksiössä ja sitten tuli postista ilmoitus, että paketti on haettavissa. Ja silleen, että siinä oli jotain varmaan 5-7 eri julkaisuja ja sitten mä pläräsin niitä. Vitsi, miten huikeeta. Nyt mulla on oma distro, Jannen Hardcore-kauppa. Siinä oli ehkä maksimissaan 10 tuotetta, mutta se oli jotenkin se fiilis, oli ihan älytöntä. Sitten mä asettelin ne hienosti sinne johonkin hyllyyn ja kattelin, että ai että. Siihen aikaan oli useita muitakin tämmöisiä pikkudistroja, justiin kenen kanssa vaihdeltiin levyjä ja tälleen. Ja aina samat kaverit ympäri Suomea istui siinä vieressä. Taas ties kuinka monetta kertaa siinä istuttiin vierekkäin jossain keikkapaikalla ja kummallakin oli omat levymyyntipöydät siinä ja varmaan 70% samoja levyjä ja samoihin hintoihin, niin sit vaan ruvettiin miettimään, että kyllä jopa niin tyhmät jätkät kun meni ja alettiin siinä puhua, että pitäisikö tätä alkaa sitten kimpassa tekemään. Sitten me päätettiin, että laitetaan hynttyyt yhteen, yhdistetään vähäiset rahamme ja kontaktimme ja voimavaramme. Ja sitten syntyi Combat Rock. No mä luulen, että Kombatti lähti sen takia niin hyvin toimia alun perin, koska siinä oli kuitenkin, nuo jätkät oli tehnyt noita tuommoista pikkupuuhastelua kumpikin tahoillaan ja silleen ties miten se tekninen puoli hoidetaan. Me luulen, että se on Jani ja Jannen se ihan rehellinen visio. Ne näki sen, ne oli nähnyt sen Euroopassa se homma, että okei, tuolla on tommosia jätkiä, jotka pistää levyä ulos ja myy sitten niitä tälleen, että että vittu olisi siisti itsekin tehdä tolle. Ja ne vaan toteutti sen. Ja ihan selvä semmonen joku uusi alku. Tämmöstäkin kamaa nyt voidaan tehdä. Plus se, että niiden ensimmäinen julkaisu oli vaan yksinkertaisesti todella hyvä. Spacet perustettiin vuonna 1996 ja silloin se skene oli vähän semmoinen, että siellä meidän mielestä puuttui just semmoinen bändi, jota itse dikkaili eniten semmoista musatyyliä, semmoista vanhaa jenkkipunkkia, jenkkipunkrockia. Eihän en ollut kuullut Suomesta semmoista musaa koskaan ennen, että se oli oikeasti, että vaikka kaikki oli vedetty ihan päin vittuun ja Villen laulus oli säröt 11. Mutta silti se oli tosi tarttuvaa ja melodista silti siellä alla. Jotenkin oli, että hitto. Joo, veisit kun tuli, niin sehän oli siis vittu, se oli kuin halolla olisi päähän lyöty. Ei jumalauta, joku muukin tykkää tästä. Koska se kuulostaa tänä päivänä ihan järjettömältä, mutta ei vittu, ei täällä kukaan kuunnellut sellaista kamaa. Ja varsinkin kun oli nuorempi, niin oli silleen, että vittu nää jätkät pistää natseille nyrkkiä päähän ja hyviä skeittareita. Mä muistan, että mä oon joskus sanonut jossain, että Wasted on maailman paras bändi. Ja mä olin sitä mieltä aika pitkään silleen, että se vaan jotenkin osui niin oikeaan kohtaan itselle. Saman tien alusta lähtien meillä oli semmoinen idea jo, että julkaistaan muutamat 7-tuumaiset ja soitetaan jokainen keikka, joka tulee vastaan ympäri Suomea ja sitten lähdetään Eurooppaan. Että onhan tässä soitettu näiden paikallisten bändien kanssa jo ihan tarpeeksi. Perustetaan nyt semmoinen bändi, joka voi lähteä tältä maasta helvettiin. Jätkät sanoo, että nyt on tämmönen bändi kuin Manifesto Jukebox, että niitten kanssa voitaisiin lähteä tourille. 99 vuonna varmaan oli ensimmäinen reissu. Se oli jollain ihan semmoinen ihan pieni transporteri. Ensin vaan jengi sisällä auto ja sitten vaan backgroundin syliin menoksi. Se oli vittu ahas, mutta se oli ihan vittu hauska. Ylämässä kulki jotain 60. Se vei litran öljyä 100:lla. Ei jumalauta. Siinä vaiheessa niihin koko porukkaan vasta tutustu, kun oltiin jo siellä ekalla kiertueella Jukeboxin kanssa ja Wasted.
että jos sä niin kuin annat 10 rahaa, että ne ostaa ruokaa, niin se tulee sieltä 1 viskipullon kanssa takaisin. Että bändi on wasted. No ne varmaan oli enemmän niinku siitä vähän shokissa, että me niinku illat mennyt aika pitkäksi aina ja päivät kärvisteltiin siellä krapulassa siellä autossa. Ei uskaltanut lähteä autosta ulos ennen kuin oli pullo viiniä naamassa. Mä muistan jotenkin, kun mä kävin jossain niiden keikoilla, niin ne oli jotenkin silleen, kun ne oli niin sisäänpäin kääntyneitä jätkiä, että ne istui siellä autossa ja dokas vaan. Ja mä muistan, sit mä olin silleen, että itse ne on kyllä mielenkiintoisen olosta porukkaa, että mä en ikinä nähnyt noin sisäänpäin lämpiviä jätkiä. Mut siksi se oli varmaan hauskaa, koska niinku siinä oli molemmille. Että eihän ne olisi varmaan niinku ilman meitä päässyt vielä pitkään aikaan mihinkään, koska ne oli wasted. Ja taas meillä olisi varmaan ollut aika paljon tylsempää ilman niitä. Niinku, mehän oltiin varmaan aika kireitä tyyppejä. Niillä oli vaan jotenkin tosi siisti meininki. Et jotenkin tuntui, että vaikka ne on ihan tavallaan eri lähtökohdista Joensuusta tyypit. Ja niillä oli myös se fiilis, niin kuin vaan haluaa tehdä ja mennä. Että ei tässä niin kuin hirveästi millään muulla ole väliä. Wastedin eka pitkä soitto oli eka levy, minkä Kombatti julkaisi. Se oli se Wastedin eka ja sen jälkeen tulikin sitä aika pian Endstandin tää Kuva 7 ja Manifest Jukeboxin eka LP. Mutta se oli jotenkin semmoinen tosi looginen se alkutrio siinä. Silloin kun tuli noi Kombatin ekat julkaisut, just Wastedit ja Moneyboxit ja Endstandit sun muut, niin oli just hyvässä semmoisessa 15 vuoden iässä, että niinku alkanut ekat bändit ole sun muuta. Ja nyt tämmöistä kamaa jengi tekee Suomessa, niistä oli jotenkin ihan innoissaan silleen. Ja se niinku toi vaan semmoista pontta niinku itselle, että joo, nyt aletaan soittaa tällaista. Mä muistan niinku näihin aikoihin varsinkin, eli puhutaan nyt niinku 90-luvun lopusta ja 2000-luvun sitä alkumetreistä, niin kyllä mun mielestä niinku maailman parhaat bändit tuli silleen ihan omasta kaveripiiristä. Ja se oli jotenkin siistiä. Lähdettiin semmoiselle 7 viikon Euroopan kiertueelle Endstandin ja Manifest Jukeboxi yhdessä, missä soitettiin niin kuin aika lailla Manner-Euroopan joka maassa. Sitäkin kautta me saatiin näkyvyyttä, kun meillä oli sit omia julkaisuja mukana ja säädettiin sit niitä eteenpäin siellä. Kaikki katto, että ne on oikeasti niin hulluja, että ne on tehnyt tommosen. Näin voi tehdä. Ei me tarvita niin kuin mitään isoja lafkoja tai paskaa tähän, että me voidaan tehdä tää ihan hyvin itse. Ne teki jotenkin vaan mun mielestä niinku alusta asti vaan ihan helvetin hyvin sen homma. Ne bändit niinku saman tien niinku lähti ulkomaille ja sille hirveällä tykityksellä niinku kunnon isoja kiertueita. Kyllähän nämä bändit niin laittoi tämän lafkan kartalle. Tyyliin joku niistä bändeistä, niin kuin Jukeboxi, Endstand ja Wasted, oli niin kuin varmaan joka viikonloppu vuodesta joko kiertueella Euroopassa tai keikoilla Suomessa. Että se vaan piti mennä sinne ja tehdä se ja käydä niin joka hiton kolkassa. Mä olin jossain musavisessa joskus, kun siinä kysyttiin, että kumpi soitti enemmän keikkoja, Nirvana vai Manifest Jukebox. Voitettiin sen muutamalla 10 keikalla. Kiertueiden järkkääminen silloin ennen oli kyllä aikamoista taidetta. Vaikka niin kuin silloin olin totaalikieltäytymisestä vankilassa ja silloin järjestin kiertuetta samaan aikaan. Lähettelin sieltä vankilasta iltaisin, kirjoitin kirjeitä ja jätin ne sinne tiskille lähetettäväksi. Että mä oon niin kuin Jani Suomesta ja mulla on tämmönen bändi. Voidaanko me tulla soittaa vaikka tonne teidän vallattuun taloon? Kun siihen maailman aikaan niin eihän silloin ollut mitään sähköpostia. Et kirjeitse mä niitä keikkoja säädin. Ja sitten jää venaamaan sitä vastausta, että oltiin niinku suunniteltu, että kyllä me tällöin voitaisiin soittaa sieltä teidän kaupungissa, mutta se käy vaan se päivä. Ja sitten joku viikko myöhemmin tulee vastaus sieltä, että joo, että keikka onnistuu, että tulkaa tänne ja kuvaa jo ohjeet vaan jo. Että tuutte siitä ja siitä liittymästä pois ja sitten punaisen talon kohdalta vasemmalle ja
semmoista niinku ihan, että kun miettii, että nyt kun sulla olisi tommoset ja sä lähtisit ajaa johonkin Saksan pikkukaupunkiin, niin kyllä se vähän jännää olisi, mutta silloin se oli ihan normaalia. Mutta se ei ollut niinku 1 tai 2 kertaa, että kun ajetaan sit sinä päivänä sinne kaupunkiin, niin se mitä tekee on, niinku, että ajaa sinne keskustaan ja yrittää etsiä, että onko siellä niinku jotain julisteita siitä keikasta, että missä näkisi niinku, missä paikassa se on. Ja Se vaikeutti vähän sitä hommaa sille, että kun niistä ei saanut, jos keikka oli peruttu tai tuli joku muutos, niin eihän sitä sitten saanut tietää, mitenkä, kun oli tourilla. Saattoi olla keikka jossain Prahassa ja seuraavana päivänä jossain Sveitsissä, vaikka Bernissä. Ajettiin se 18 tuntia koko yö ja sitten oltiin alkuillasta siellä niin kuin mestoilla Bernissä, että vittu jes, me ollaan ihan hyvää aikaa. Sitten mennään tällä, että joo, me ollaan ne suomalaiset bändit ja se järkkää vaan. Eikö teille kerrottu, että keikka on peruttu? Te ootteko kuullut, että keikka on peruttu? Sitten lähetin kirjeen kyllä. No, en oo kuullut. Et siitä on kuitenkin alle 20 vuotta aikaa, kun silloin ei ollut edes kännyköitä mukana kiertueella. Et jos piti soittaa jostain, niin sit soitettiin puhelinkioskista. Tällä jälkeenpäin kun ajattelen, niin on se ollut tosi hienoa, että on ollut viimeinen sukupolvi jotenkin ennen internettiä, ketkä on niin toiminut tämmöisissä meiningeissä, niin se oli jälkeenpäin ajateltuna aikamoista touhua. Kun lähdettiin sinne kiertueelle, niin eihän meistä sitten loppujen lopuksi niin kukaan tiennyt yhtään, mitä siellä niin tapahtuu tai mitä siellä ensinnäkään pitäisi tapahtua. Kellään tullut mieleenkaan ajatella, että missä esimerkiksi oltaisiin yötä. Mutta eihän niitä asioita silloin ajattele, että silloinhan sitä on ihan tyytyväinen, että ajaa justiin pamauttaa jonnekin Liettuan rajalla ja menee johonkin pusikkoon nukkumaan, vaikka vie selvin päin. Ne oli aika rankkoja reissuja kyllä. Vilnassa oli se keikka semmoisessa bunkkerissa, niin siellä saattiin, kun ne ei tiennyt mitä on kasvissyönti, niin ne antoi 2 litraa meille appelsiinimehua, että siinä on teille jotain. Sitten ihan vitusti ollaan nukuttu siis järkkäjien lattiolla. Ja periaatteessa nukutaan edelleen, jos tilanne niin vaatii. Ihan hyvä, että ne tuli koettua silloin nuo niin tommoista rocker-ajat ja silloin alussa, että ei nykyisin toivokas vetää 2,5 viikkoa joka ilta ainakin 4, 5, 6 asti. Niin arkeen paluu oli kyllä, kesti sen muutaman viikon aina. Semmoisia, että jengillä sitten alkaa kilahtaa pää, kun on niin kauan tourilla ja ei nuku ja liikaa juo ja yli kaikkea tommoista, niin onhan siellä, olisiko Varsovassa ollut, niin puolessa välissä settiin, katon, kun ei bassosta kuulu mitään, niin Kalle on lähtenyt helvettiin jo lavalta ja on siellä tien varressa liftaamassa lentokentälle. En minä jaksa tätä helvetin hommaa. Eihän sillä ollut teidän rahaa edes mukana eikä kamoja, että ei se pitkälle päässyt. Kyllä siinä tuli nähtyä ja koettua yhtä sun toista. Se tunne, kun me oltiin Portugalissa, me oltiin ajettu sinne meidän bändin omalla pakulla sinne. Kun sitten niin rupesi katselemaan karttaa, että me ollaan nyt täällä ihan toisella puolella Eurooppaa, että tämän pidemmälle autolla ei pääse. Että me riihimäkeläisnuoret niin ollaan jotenkin päädytty tänne näin. Se oli kyllä niin kuin ihan tätä nykytilannettakin ajatellen silleen paras mahdollinen koulu. Että ei tommosia asioita, ei niitä voi opiskella missään. Kyllähän sitä halusi niin kuin sinne, missä tapahtuu. Ja justiin nämä tiesi, että nämä kaikki vallatut talot, mitä Suomessa ei todellakaan siihen aikaan ollut. Ja mikä oli, että niin kuin mikä siihen aikaan on maailman siisteimpiä paikkoja. Niin ihan vaan halusi niihin pyörimään ja soittamaan ja niin kuin kokonaan erilaista elämää kuin mikä Suomessa oli silloin tarjolla.
oltiin se siinä jotain juttu siinä, kun me oltiin niitä levyjä julkaistu ja keikkoja järkätty ja niin kuin sitä postimyyntiä tehty, että niin kuin sen tyyliselle musiikille on niin kuin laajempikin tilaus kuin se, mitä me oltiin tavallaan niin kuin siihen asti toteutettu. Ja niin kuin oli mennyt niin kuin monta vuotta koko kompatti ennen kuin oli niin kuin tullut edes puheeksi, että niin kuin itselle nostaisi siitä penniikä. Että se oli sitä samaa musa-aktivismia ja kaikki vaan suoraan siihen, että jos tulee jostain voittoa, niin silloin ostetaan vaan niin kuin lisää. Tai maksetaan studioita tai käytetään johonkin vammaiseen kiertueeseen sille. Sitten yksi päivä vaan mä olin Oskun divarissa, niin kun tuli sit siihen aikaan käytyä pläräilemässä levyjä harva se päivä. Niin sit yksi kerta kun olin siellä, niin se alkoi kysyä, niin kun, että mitäs niin kun te pojat, että jos hän niin kun joskus jäisi näistä hommista eläkkeelle, niin kiinnostaisiko teitä niin kuin ehkä jatkaa tai tuoda se teidän oma homma tänne. Sitten oli, että no jos sä sanot noin, niin sit mennään. Se oli ihan mahtavaa, kun levykaupan avajaiset oli, kun siellä oli oikeasti niin kuin jonkun verran ihmisiä siellä oven ulkopuolella odottamassa, että ne pääsee levyostoksille. Sitten se oli ihan mahtavaa, niin kun siellä kävi niin kaiken näköistä väkeä, jotka tuli sinne fiilistelemään, että on siistiä, että on tämmöinen kauppa, että hyvä pojat. Heidän yhden levykauppahan se oli sieltä, siis ne on semmosia levyjä, mitä ei mistään muualta voinut kyllä saada. Mä tulin aina sinne silleen, että onks teillä Descendentsin levyjä? On tossa niitä on. Okei, no mä otan nää kaikki Descendentsin levyt. Mutta että hyvä, että ostin. Sieltä se mun sivistys on tavallaan peräisin. Ja musta sivistyksestä nyt voi saman päivän puhua. Se oli kyllä koko ikänsä, mitä oli musiikkia harrastanut, oli haaveillut, että olisi hienoa olla levykaupassa töissä. Sitten yhtäkkiä onkin oma levykauppa, että olihan se silleen, vau. Eka päivä ja ekat viikot ja ekat kuukaudet ja ekat vuodetkin, nehän oli ihan mahtavaa. Että niinku tavallaan, kun se oli sitä aikaa, kun tää homma vähän niinku tavallaan räjähti sit. Puukattiin lennot, lennettiin Losiin Janin kanssa ja sitten me oltiin sovittu sinne treffejä, että käytiin jakelijoilla ja käytiin ostelemaan hirveät kasat levyjä niiltä. Ja pyörittiin siellä Kaliforniassa, San Franciscoon mentiin ja siinä matkan varrella käytiin Ebullition levyyhtiöltä ostelemaan levyjä. Ja sitten San Franciscossa me majailtiin Maximum Rock'n'Roll-lehden talolla. Nukuttiin siellä lattialla ja sitten me käytiin just Fat Wreckillä ja sitten meillä oli kummallakin oli niinku sellaiset isot rinkat ja ne oli ihan täys levyjä. Paino niinku varmaan joku, me jätettiin CD-stäkin mun mielestä, me jätettiin ne muovikotelot pois, että me saatiin pakattua niitä enemmän. Ja me tuotiin levyjä ja oltiin taas tutustuttu uusiin ihmisiin ja olihan se nyt kummallista ajalla jossain Sunset Boulevardilla ja kuunnella Social Distortionia. Ai että täällä on tapahtunut paljon. Samoihin aikoihin, kun me avattiin sitä Combat Rock Shopia, niin tää skeittiporukka, mitä oli tuntenut näistä punkkihommista, niin alkoi niinku kans duunaa enemmän silleen tosissaan sitä, että ne perusti sit semmosen Tikari-nimisen skeittilafka. Et siinä oli Salmisen Toni, kenestä myöhemmin tuli Lighthouse-projektin laulaja. Se oli vähän se perusidea, että sponsataan vaan semmosia tyyppejä, mitä kukaan muu ei niinku vahingossakaan sponssaisi. Et mun mielestä semmosia tyyppejä, kenen niinku skeittauksen hienoutta ei ollut silleen, jotenkin silleen laajemmin niinku tunnistettu. Ne alkoi niinku samassa hengessä tekemään tätä skeittikamaa. Et sit tuli Wastedin lautaa ja Enstandin renkaita ja näiden bändien yleisö skeittasi ja kävi keikoilla. Ja sit samaan aikaan lisäksi aukesi tää Legacy Tattoo. Näitä samoja bändejä, ketä me julkaistiin, niin oli näissä skeitti- ja tatska-lafkoismessissä. Siis se oli semmoista niinku hyvää mainostamista puolin ja toisin mun mielestä, että me käytettiin sit taas Combatin bändien biisejä leffoissa ja sitten ne soitti meidän noin lafkan paidat päällä. Et se oli ihan semmoista niinku tosi itsestään meni se juttu. Se oli semmoinen tietty yhteisö, mikä puhalsi yhteen hiileen. Että niinku haluu semmoisen itsensä näköisen elämän itselleensä, niin se oli just sitä, että niinku kaikki tekee sitä ja sit se tulee.
kun tämä Kompatti oltiin perustettu, niin meillä oli jo niin kuin tosi alusta niin kuin selkeä visio. Se musiikkityyli ja se tavallaan se koko visuaalinen ilme, niin se vaan jotenkin tuli tosi itsestään. Et niin kuin ihan siitä asti, että haluaa niin kuin hyvän nimen ja hyvän logon ja kaikki, niin kuin mitä voi vaan oikeasti itse juhlia. Et niin kuin itse ja kavereita vartenhan se tehtiin. Sitten onneksi me oltiin tutustuttu jo siihen vaiheesta Hangervuoren Ville. Niin, ensimmäinen duuni Combat Rockilla oli tietty toi Combat Rockin logo. Että. Joo, Angerilla varmaan ollut semmoinen aika iso roolikin siinä, että miten ihmiset näkee Combat Rockin. Totta kai se tekijä, että hän on vastannut niin tuosta visuaalisesta ilmeestä ihan alusta asti. Ja... Joo, mähän on siis ollut ihan pienestä pitäen, mä oon tykännyt piirtämisestä tosi paljon. Ja sit kun alkoi niinku tää musaharraste, jos ruvettiin ekoilla bändeillä tai demoja tekee, niin se meni luonnollisesti, niille demoille piti piirtää ne kannet. Ja mä oon saanut aika vapaasti toteuttaa kyllä itteeni tässä graafisella puolella, että en me olla enää vuosikausia, niin en mä ois nyt tää lehtimainoksia näyttänyt etukäteen Janille, että mä oon suoraan lähettänyt sen suojaan, että Jani on luottanut siihen, että ehkä se on nyt kuitenkin jollain tavalla järkevää. Vaikka sillä ei ole niin kuin koskaan ollut rahallisesti pelissä mitään tässä lafkassa, eikä se ole niin kuin ollut käytännön toiminnassa mukana. Mutta kun se visuaalisuus ja kaikki se, mitä se tekee, on ollut niin iso osa tätä kaikkea, niin kyllä se on niin kuin melkein yhtä tärkeä ja joskus enemmänkin kuin minä tai Janne. No kyllähän selvästi niinku tommonen melankolinen Suomi-meininki, niin se mun mielestä yhdistää aika hyvin näitä Combatin bändejä, että kun siellä aika vähän on mitään tämmöistä niinku hilipatihippaa, tämmöistä hauskaa raikulimeininkiä, että vaikka niinku siellä on laidasta laitaa, että jollain Ankadilla oli todella raskasta tai metallistakin juttua ja sitten taas jollain ihan Phoenix Foundationilla on taas ihan toinen ääripää, niin kumpikaan ei tavallaan niinku millään tavalla tämmöistä niinku iloista musaa, vaan siinä on niinku se tietty tämmöinen haikeus. Yksi lähtökohta oli se, että ne tyypit, joiden levyjä me julkaistaan, niin me tunnetaan ne ja me seistään niiden tekemisten takana. Et yhtäkään levyä ei ikinä julkaistu silleen, että joku lähetti demona ja me tykättiin siitä. Et vaikka me tykättiin siitä, niin ei me silti sitä julkaistu, kun ei me tunnettu niitä tyyppejä. Ne ei ollut meidän kavereita. Niin no yleensähän niinku, jos bändi haluaa levydiilin, niin nehän lähettää demoja. Sitten saa ehkä diiliä ja sitten kirjoitellaan sopimuksia. Ja niin Kombatillahan se on ihan eri meininki. Se on niinku meikän mielestä pitää lafkan ollakin, että ei se siinä mitään diiliä tehdä. Pitäähän se perustua niinku luottamukselle se homma. Eihän Kombatti ole mun käsittääkseni ikinä tehnyt mitään kirjallista sopimusta yhtään kenenkään kanssa. Että se on vaan kättä päälle ja sillä mennään. Silleen mä sen aina näin, että jos ei pystytä niinku luottamaan toistemme lupauksiin ja sanomisiin, niin ehkä me ei sit olla oikeita yhteistyökumppaneita. Black Wave, which rising now, which gonna show you how. Millaisia odotuksia nyt on listamenestyksen suhteen, kun sellaistakin on jo povattavissa? Ulkomailla ainakin jengi ihmettelee, että täällä Suomessa punk rock on listoilla ja tolleen. Joo, sitä puhuttiin superbändinä, mutta sitä ei koskaan lähdetty tekemään sillä tavalla, koska se syntyi just enemmän semmoisena, että olisipa kiva tehdä jotain yhdessä. Punkki oli jo niinku aika tuttu homma, mutta sitten kun meillä oli niinku semmoinen ihan eri kulma siihen ja justiin kaikki tää skeittaus ja tatuoinnit ja rock'n'rolli, niin se vaan niinku jotenkin kaikki oli niin oikea aikaa oikeassa paikassa. Se on niinku justiin sen ajan tavallaan kulminoituma. Aivohtalonin kanssa soitettiin niin paljon keikkoa, että kyllähän se oli ihan niinku perhe koko bändi. Joo, me ollaan käyty Australiassa ja Amerikassa ja Japanissa. Ja soitettiin hitto Tasmaniassa. Olihan meillä niinku jonkun levyn jälkeen niin jotain 150 keikkaa. Sinkku meni lista kakkoseksi, mitä ei ole koskaan tapahtunut kenellekään niin tämän skenen bändille. Edellä oli vaan joku sen kesän kesähitti. Se on ollut hauska just kuulla
että ihmiset on niin kuin ostanut levyjä ihan vaan sen takia, että siinä on ollut se meidän leima siellä takana. Oli se jonkunlainen semmoinen laadun tae mun mielestä ainakin, että jos joku bändi teki Kompatille silloin levyn. Kuitenkin noihin silloin alkuaikoihin tuli kuitenkin levyjä vielä ostettua aika paljon sokkona. Että ei sitten missään käynyt kuuntelemassa tai saatikaan, että pystynyt kuuntelemaan oikein missään. Jos siinä on se leima takakannessa, niin kyllä se on se raha-arvoinen, mitä pientä siitä pyydetään. Koska mä tein itse sitä tosi paljon silloin joskus 90-luvulla, että niin kuin vaikka joku Epitaph Records. En mä tiennyt välttämättä, en mä ollut kuullut säveltäkään sitä bändiä, mutta jos se oli Epitaphin julkaisu, niin se oli pakosti hyvä. Well, over the years, I used to book them tours in the UK and Scotland, Ireland. You ring up a promoter and say, hey, will you put this band on for? You interested in putting this band on? What they like? Oh, they're from Finland. They're on Combat Rock. That became like a sign of, oh yeah, that'll be good. Sign of quality. Se oli meidän näköinen juttu. Että niin kaikki, mistä dikkaa, halusi niin pistää kaikki, mistä tykkää, niin yhteen pakettiin. Että sen verran voi antaa, että yrittää tehdä niin hyvin kuin pystyy sen kerran, kun se mahdollisuus on. Paitsi niinku soundi ja niinku semmonen tietty levyjen ulkonäkö ja niiden jätkien ulkonäkö, niin niillä oli vähän niinku semmonen oma porukka. Eli Combat Look. Oon mä kuullut joo. Kyllä se Combat Lookikin on ollut ihan semmonen käsite. Minkä mä nyt, kun mä mietin, niin onhan siinä nyt semmonen tietty perä, joo. Kombattitukka, mikä onneksi kasvaa päässä vieläkin. Tukat rasvassa ja avainketjut. Ja... Se on se rasvalettiin lafka. Tiukat farkut ja vanssit. Ja... Jos oli vittu hyfin jätkä, niin oli vielä pularit tossa. Aika tommosia Tammisen ja Koskisen näköisiä jäviä. Eikä se todellakaan ollut meidän mikään oma keksintö. Se oli vaan se meidän niin kuin muutaman kaverin juttu. Mutta sitten kun me vaan käytiin niin kuin aika monessa paikassa soittamassa ja tolleen. Oli sitten nuorempaa väkeä, mikä innostui siitä meidän touhusta, niin sitten niinku otti vähän sieltä mallia. Katso, että ajan noin jäsen näyttää tyylikkäältä. Pystykää itsekin näyttää. Siitä aletaan laittaa rasvaa tukkaan. Niin, joku toiset ihmiset sitä varmaan osaisi sanoa brändiksi. Niin, olihan se hauska katsoa jossain semifinaalissa. Tuut sinne niinku semmosena ns. Niinku normipunkkijabana. Tuut tää, koko sali on tää 200 samannäköistä ukkot. Jaa, no, ei siinä midistä. Me luulen just toi, että toi niin sanottu Combat Look, niin se toi punkin myös semmosille niin kuin, ei ehkä niin NS-punkkareille, niin helpommin lähestyttäväksi myöskin. Ja justiin se, mikä oli niin kuin monelle tosi kova paikka, niin kuin oikeasti sillä jos vakavasti puhuu niin kuin näille vanhemman polven punkkareille. Että kun me oltiin, niin kuin, että me ollaan punkkareita, vaikka me näytetään täältä, niin se oli niin kuin tosi kova paikka, niin kuin ne oli joutunut tappeleen tämän näköisiä jätkiä vastaan silloin. Sitten mä muistan, kun mäkin menin eka kerran jonnekin lutakkoon jollekin punkkikeikalle ja pipo päässä ja housut roikkuu, niin sitten jengi huutelee jotain, että mitä te niinkö jupit täällä levikset jalassa. Sitten mä otin vaan että mitä? Eihän punkkarit ikinä ole ollut mitään suvaitsevaisia. Tai että se on jotenkin niin hirveä paradoksi se, että niinku ollaan suvaitsevaisia, mutta se on niinku kaikista jotenkin nihkeimpää touhua, mitä niinku voi olla. Tai ihan mikä tahansa alakulttuuri. Tuossa skeneen sisällä jotenkin on helppo tuudittautua siihen, että kaikki ajattelee, että kaikki on tasa-arvoisia. Ja olihan se maailma tavallaan sellainen jotenkin miehinen, että jotakin voi vaikka hävettää se, että on niinku naispuolinen ja on jossain ja haluaisi tehdä jotain, mutta sitten jotenkin tuossa tuntuu semmoiselta, että ei uskalla tai se ei kuulu mulle, koska mä oon nainen tai tyttö. Ja aika usein sai kuulla kysymyksiä siitä, että miksi mä oon siinä bändissä. Ja sitä kyseenalaistettiin kauheasti. Onko mä siinä vaan sen takia, että mä oon tyttö. Ja kaikki luulee, että mä oon nuorempi kuin muut. Ehkä niinku hurjimmat
ajatukset oli se, että mä niin voin viihdyttää koko bändiä sen kiertueen ajan fyysisesti. Tai sitten, että vaan sen takia, että bändi menestyisi paremmin, että siellä olisi joku kivan näköinen tyttö siellä lavalla. Sitten mä oon mennyt jonnekin synien kanssa ja sitten mä oon siellä keikkapaikalla oltu, mikä tuo on, ja sitten mä oon sanonut, että no tässä on tää mun soitin, niin silleen, mä oon naurettu, että mitä sä luulet sillä tekevässä ja miksi sä tuot sen tänne ja täällä soitetaan punkkia ja joissain paikoissa kysyttiin, että sä et varmaan tarvitse monitoria, ja sitten mä että miksi? No kun ei kai noita kuitenkaan laiteta sille, että niistä oikeasti kuuluu joku ääni. Kun itse ajattelin, että on jotenkin tasavertainen sen oman bändinsä kanssa ja mitä jotenkin ajattelee, että niin kuin hyvin vakavasti otettavaa siinä, mitä tekee, niin että sitä niin kuin kyseenalaistettiin tosi paljon ja tosi vahvasti, niin se oli kyllä niin kuin järkytys. Ehkä jos miettii, että Combat Rock totta kai antaa tietyn kuvan siitä, minkälaista se aika on ollut silloin, ja sitten vertaa, että kuinka paljon niiden julkaisemilla levyillä esiintyy naisia versus miehiä, niin se voi antaa mun mielestä jonkunlaisen ajankuvan siitä. Koska sen mä tiedän, että esimerkiksi Jania ei kiinnosta pätkääkään, että onko siellä mies vai nainen, vai että se ei ole niinku valinnut mitään sen takia. Mutta sitä valinnan varaa on ollut vaan miespuolisista bändeistä. Aikanaanhan siis Combat Rock niin oli joillekin tämmöisille, jotka kuuntelee vähän tämmöistä kovempaa punkkia, niin jopa niin haukkumasana vähän niin kuin, että Combat Rock punkkiin. Että mä luulen, että aika monet sellaiset ihmiset, jotka ei olisi niin muuten innostunut ikinä punkrockista, jotka niin olisi jopa kokenut sen semmoisena luontaan työtävänä asiana, saattanut sitä kautta niin kiinnostua. Oli kuitenkin ihan oikeita punkkia, mutta se kuitenkin niin kuin, sitä tavallaan nostettiin sieltä niin kuin pohjamudasta silleen niin kuin vähän helpommin saataville. Että Combatin niiden tietyn ajan 2000-luvun puolenvälin bändien kautta varmaan on älytön määrä ihmisiä löytänyt punkin ja ton koko alakulttuuri. Se on kyllä jännä jo. Täytyy sanoa, että Kakkis oli varmaan ensimmäinen semmonen Combat Rock-bändi, mikä ei kuulostanut yhtään Combat Rock-bändiltä, eikä näyttänyt. Ja sittenhän sitä julkaistiin ja sittenhän se niinku räjähti se homma. Niinku ihan, että kyllähän se nyt naurattaa, tai en tiedä pitäisikö itkettää, mutta se, niinku se että mikä tää Combatin pääjuttu oli ollut, se, että niinku tehdään kaikki tavallaan niin hyvin kuin osataan ja tsempataan ja tätä. Ja sitten julkaistaan tommonen juttu, mikä on niin kuin nauhoitettu jollain mankalla treeniksen nurkassa ja ei varmaan seuraavana päivänä ne kuulemma ehkä edes tiennyt, että ne on mitään levyä tehnytkään. Seuraavana aamuna mä heräsin vittu lattialta silleen. Puhelin soi. Kaikki vaatteet pääsi mukaan. Halo? Sitten meidän kitaristi on siellä. Tehtiin eilen aika hyvä nauha sitten. Sitten mä oon tehtiinkö meille joku nauha? Sehän jotenkin ihan räjähti käsiin sitten. Se totaalinen kakkahätälevy, niin siitähän niinku, ei mainostettu sitä missään. Tämähän meni niinku ihan järjettömästi kaupaksi. Sehän meni sitten ihan sinkkulistoillekin, ja sitten mä istuin tässä Heiniksen terassiin, niin mulle soittaa joku radiotoimittaja. Levy on sinkkulistoilla. Sitten mä olin vaan se, vittu nyt menee lujaa. Joo, on kuullut, että eräs nimeltä mainitsematon ison levyyhtiön työntekijä oli jotenkin ihan tuottuneena mennyt siellä käytävillä nähtyään tämän listan, että mikä helvetti on joku kakkahätä 77, miten se voi olla täällä? Se oli jotenkin ihan mahtavaa, että pystyttiin niinku aiheuttaa tuommoisia tunnereaktioita sillä julkaisullamme, koska mutta se oli hyvä niinku tavallaan näyttö siitä, että mihin pystyy tuommoinen pienikin levyyhtiö, kun vaan sattuu niinku tähdet olemaan oikeissa asennoissa.
muutama vuosi tämä kauppa pyöri siinä tavallaan, että eihän tässä mitään, että lisää ja lisää ja lisää kaikkea koko ajan. Muutettiin parinkin kertaan isompiin tiloihin. Et meillä olikin sitten yhtäkkiä aika iso levykauppa, joka tarkoitti sitä, että meillä oli isompi vuokra. Mutta siinä vaiheessa oli se kasvusuhdanne ollut semmoinen hyvä, että niinku, mä ajattelin, että no, näinhän tämän piti mennä, että nyt meillä on niinku tilaa, että pystytään laajentamaan vielä sitä meidän tarjontaa. Ja justiin tuli netti, että oli niinku paljon helpompi levittää kaikkea, että jengi kuuli musaa ja kaikki muuttui niinku paljon helpommaksi järjestää. Tuntuu, että eihän tässä mitään, että niinku kaikki menee vähän niinku omalla painollaan. Tosi pian sen jälkeen, sit kun me oltiin saatu se isompi liiketila, niin sitten vaan jotain tapahtui ja CD:t ei enää hirveämmin myynytkään. Että se musa tuli niin helpoksi kuunnella netistä, niin ei kestänyt montaa kuukautta, kun niinku CD-myynnit oikeasti ilman, että niinku olisi voinut millään kukaan sitä tietää, niin ihan muutamassa kuukaudessa tuli semmoinen seinä vastaan. Se myynti tyrehtyi tosi pahasti. Et vinyyliin meni vielä ihan hyvin, mutta sitten kun siinä ei ollut enää mitään sen oheen, että mikä niin kuin olisi mennyt kaupaksi, niin sitten se vaan jotenkin rupesi olemaan aika takkusta se talous. Ja se oli semmoinen niin kuin tavallaan, minkä eteen oltiin tehty monta vuotta töitä kaikki, että saa niin kuin kunnon jakelut ympäri Eurooppaa ja maailmaa ja kaikki. Että nyt ne levyt niin kuin lähtee silloin liikenteeseen, kun ne tulee. Ja sitten niin kun se koko paketti on kasassa vihdoin viimein, niin sitten sinä päivänä aika lailla niin jengi päätti, että eihän me enää osteta koko formaattia. Sitten olikin, että joo, että me hukutaan täällä näihin levyihin ja rahaa ei ole. Kun kuitenkin halusi säilyttää sen tietynlaisen toimintamallin, ettei halunnut sit ruveta niin sanotusti huoraamaan, niin kuin tekemään mitään asioita vaan sen takia, että niistä sai rahaa. Mehän tehtiin päätös, että me lopetetaan koko paska. Että pistetään kauppa kiinni ja jatketaan vaan levyyhtiön harrastelua ja etsitään jotain muita töitä. No olihan siinä niinku tavallaan hirveä hätä, kun oli niinku justiin omassa mielessään ollut, että nyt mennään vaan vielä eteenpäin ja isompaa, että kun on kaikilla kiva. Ja sitten kun yhtäkkiä tulee tommonen, mihin ei ollut osannut valmistautua, niin kuin vaan semmoinen voimattomuus ja se, että niin kuin ja lisäksi olin ostanut justiin asunnon esimerkiksi ja tälleen, että nämä hommathan niin kuin pyörii ja sellainen, että niin kuin, ja meneekö tämä nyt hukkaan tämä tavallaan mitä mä oon tehnyt itteeni varten, että mä päätin rakentaa itselleni elämän näin, että oliko meidän faija sittenkin oikeassa, että pysyisi siellä paperitehtaalla vaan vai niin kuin ihan kaikki, että niin kuin olin luullut tekevän itsellä niin kuin ihan realistisen elämän. Ja sitten tuntui, että se niin kuin tommosesta pikkumaailman muutoksesta, mitä ei niin kuin pystynyt näkemään, että tavallaan meneekin kaikki niin kuin valuu ihan hiekkaan. Mutta sitten tuli vaan jotenkin, kun se päivä läheni, että sieltä täytyy muuttaa pois, niin semmoinen niin kuin vaan nousi sisältä, että ei helvetti, että mä oon niin kuin viimeiset 10 vuotta laittanut tähän, että se niin kuin musa ja se meininki ja ne vittu tyypit ja bändit on niin kuin tärkeitä, että vaikka se olisi vaan harrastus, mutta ei sillä ole mitään väliä, kun ei sillä ollut koskaan väliä, että onko se niin kuin iso tai tykkääkö siitä nyt niin kuin 100 vai 1000 ihmistä. Mulla oli siinä vaiheessa jo 3 lasta jo silloin. Niin, ja sitten oli asuntovelkaa ja se taloustilanne vaan näytti siltä, että mä en saanut enää noita lukuja mätsäämään silleen, että olisi pystynyt tekemään pelkästään sitä ja sitten maksamaan kaikki syntyneet kulut kotona. Kyllä sitä lykkäsi ihan äärettömän pitkään sitä hetkeä ennen kuin pystyi sanomaan ääneen, että me ei molemmat ei voida tehdä tätä. Tai sitten tämä koko homma loppuu ja meistä kumpikaan ei tee tätä. Ja sitten tuli se hetki, että oli pakko jutella
että niin kuin mikä on tärkeää ja mitä vaikka niin kuin ehkä muita vaihtoehtoja elämässä voisi olla ja miten voisi tehdä. Sitten mä vaan niin kuin jotenkin rupesin miettimään, että ehkä se olisi parempi, että mä siirryn tästä taka-alalle ja tarjoan niin kuin Janille mahdollisuuden pitää tämän kaiken. Ja sitten se vaan oli silleen, että no, että varmaan parempi, että jatketaan eri lailla. Niin sit molempien elämä on varmaan kivempaa ja niin se on ollutkin. Mä luulen, että aika pitkälle toi meni siihen, että jätkät on vittu yli 30-vuotiaita tyyppejä, joilla on lapsia. Nälkää kuoleminen jossain squatissa piikki ihan, se on ihan kivaa, jos sulla ei ole ketään muita, josta pitää huolta kuin itsesi. Mutta että mä luulen, että se teki semmosia järkiratkaisuja. Tämmöstä tää aikuiseksi tuleminen on, se on perseestä. joo, mä oon myynyt itseni punk-maailmasta vähän isompiin kuvioihin. Mä oon nyt ollut Warnerilla ja täällä teen keikkatuotantoa ja siihen sisältyy yhteisön toista säätämistä, että täällä mä lähinnä päiväni vietän. Enkä valita. On tää nyt vähän eri maailma tavallaan kuin se mistä on lähtenyt, mutta näin se elämä heittelee, että ihmisen on tehtävä työtä ja tää on mun työtä. Ei ehkä hirveän punkkia, mutta mulle se nyt on ihan sama, mitä muut on mieltä. Ei ole muutamaan vuoteen kauheasti kiinnostanut. Se on niin kuin varmaan just askel askeleelta ollaan menty tätä kohti, että tavallaan se, mitä mä tein silloin 20 vuotta sitten, niin mä teen edelleen vaan isommassa mittakaavassa. Ja silleen, niin kuin, että ilman niitä mun harrasteluja, niin en olisi tässä. Että ne on niin kuin opettanut sen, että miten toi kaikki tapahtuu. Et ilman niitä Enstandin kiertueita, niin ei mulla olisi ollut sitä tietotaitoa, että mä olisin pystynyt menemään niin kuin muiden bändien kanssa. Ja nyt se säätää semmoisella portaalla, mihin kauhean moni niinkö koulutettu ihminen ei edes pääse. Ja se on mun mielestä taas niinkö yksi voimannäyte siitä, että mitä tämmönen DIY-homma, mihin se voi, mitä se niinkö, vaikka joku voi sanoa, että nyt sä toimit niinkö vihollisen leirissä tai sä toimit omaa juttuus vastaan, mutta paskan marjat. Siis silleen mä sen näen, että aikansa kutakin. Samalla lailla niin kuin se meidän bändin kanssa, että se lopetettiin. Ja se lopetettiin hyvään aikaan. Ja mä luulen, että mä lopetin sitten ton oman osuuteni Kompatissakin hyvään aikaan. Se jäi kuitenkin elämään ja sitten minäkin jäin elämään erilaista elämää. Mä oon tosi iloinen siitä, että mä oon yrittäjä. Kyllähän tää sopii niinku tähän koko punkkisysteemiin ja kaikkeen, mihin on niinku koko ajan uskonut. Että niinku ainakin vastaa omasta itsestään ja omasta kohtalostaan tavallaan itse eikä kukaan muu. Mutta sitten justiin nykyään kun vanhenee, niin alkaa tulemaan koko ajan ristiriitaisempia ajatuksia sen takia, että kuitenkin tavallaan pienenä oli niinku helppo sanoa, että joo, on koko systeemi ulkopuolella. Mutta nyt kuitenkin kun on lapsia ja kaikkea, ja sitten kun sä alat niinku yrittäjäksi, niin sä luovut tyyliin kaikista oikeuksista. Niinku, jos sä et ole niinku joka hetki tarpeeksi hyvä yrittäjä, niin et sä saa mistään mitään. Että niinku putoaa ihan tyhjän päälle. Onhan tää ollut aikamoista katsella tässä, että Helsingistä on niinku tämän muutaman vuoden aikana lähtenyt niinku kaikki ne tavallaan levykaupat, missä mä kävin silloin, kun mä muutin Helsinkiin. Kyllä mä nyt vielä sen hyväksyn, että mä oon niinku ihan itse valinnut sen, että mä teen tätä asiaa, mitä mä en itse rakastan, niin mä saan jotain, mä en luovu jostain. Mutta siis tää yleinen politiikka, että niinku kaikki vastuu vaan yksilölle ja
kaikki riskit. Niin kuin ei ole mitään etuja eikä sosiaaliturvaa eikä lomia. Et joka pennin, kun sä haluat olla pois tästä, niin maksat omasta pussista. Niin ei se niin kuin hyvin helppoa nykypäivänä ole. Kyllähän se siitä sitä kassakonetta katsellessa alkoi vähän tuntua siltä ja muutenkin tavallaan kun on tehnyt kaikkeensa ja kun tuntuu, että silti yksi kerrallaan tippuu semmoiset asiat, mitkä niin kuin ennen joko oli itselle kivoja tai sitten toi jotain lisää siihen homman bisnespuoleen ja sitten vielä päättää, että no yrittää vielä kerran, että tekee jonkun uuden asian, että tsemppaa. Tavallaan tuntuu, että oli jo kääntänyt jokaisen kiven, että jos tavallaan ei ole enää semmosia, mitkä innostaa itse tai vaikka innosta sitten, niin jos ne ei sitten innosta ketään muita, niin vähän hiljasta se on siellä istua päivät ja katsoa jotain Masterchefiä takahuoneessa. Ei sitä. Ja sitten kun tulee perhettä ja et pysty osallistumaan mihinkään ja et pääse koskaan mihinkään tai ei ole rahaa tehdä mitään, että tavallaan jos tämän koko homman perusti silloin vuosituhannen vaihteessa silleen niin kuin vaihtoehdoksi, että mä en halua elää silleen, että mä olisin vaikka paperitehtaalla töissä. Niin kyllähän se alkoi tuntua siltä, että no nyt on saanut niin kuin saman diilin, mutta vaan niin kuin paskalla palkalla. Jos joku levy on Spotifyssa tai sitten se täytyisi ostaa 25 € maksavana kaupasta, niin ei niitä nyt kuussa niin kuin hirveän montaa ostella, vaikka kuinka kovasti haluaisi. Tavallaan niin maailman ja kulutustapojen muutoshan se on se syy, mikä johti oman elämän muutokseen, mutta näin se pyöri. Ei siitä voi jäädä niin kuin mitenkään katkera ainakaan ole. Mutta sitten tavallaan kun se tilanne oli yhtäkkiä edessä, niin ei siihen silleen ollut yhtään varautunut, että nyt kyllä niin kuin, nyt voi olla se kohta, milloin niin kuin itteensä ja tämän koko homman takia voi olla niin kuin hyvä puhaltaa pilliin, että jäisi niin kuin hyvät muistot. Istuin siellä takahuoneessa ja olin, että nyt on se hetki, että nyt sen päätän ja nyt kerron. Ja kirjoitin jollekin ekalle paperilapulle, minkä löysin käteen, että kiitti ja moi jengi, että nyt tää on tässä. Ja sitten sen jälkeen tulikin semmoinen hullu vapauden ja ilon tunne, että niinku, sitten se oli siinä. Ja sitten alkoi tulemaan ihan älytöntä palautetta heti ja sitten kohti sitä kuun loppua, milloin se sitten sulkeutui, niin se oli ihan mahtava kuukausi. Paras varmaan ikinä joka suhteessa. Kiitos kaikesta. Kiitos. Kiitos. Kiitoksia vaan. Kiitoksia. Mäkin tulin fiilistelemään. Erään aikakauden loppu. Yritin miettiä tänne ajellessa, että kuka oli ensimmäinen ostava asiakas? Nykan. Timo. Okei. En saanut millään päähän. Et kai kun sä et ollut vielä silloin. Sä olit tulossa tuon räkin ja tiskin kanssa. Niin, totta mä missasin se ihan startin. Joo, meni vähän tiukille näitten kanssa. Joo. Totta, joo. Nykäneitä yritti ostaa ja en osannut käyttää sitä korttikonetta. Jani soitti mulle silloin sinä päivänä, ennen kuin se laittoi sen. Se sanoi, että sullekin tämmönen tiedoksi, että nyt on päätös tehty ja että tuntuu nyt, että ei tää tästä. Silleen toki se kirpas, mutta ei se silleen kuitenkaan yllätyksenä tullut, että kun olen kuitenkin tässä aika ajoin aina pistäytynyt ja vähän kuulumisia kysellyt ja on aistinut sen, että paremminkin voisi mennä. Niin ihan täysin silleen ymmärrän sen päätöksen ja olen vähän ihmetellyt, että näinkin pitkälle on päästy. Tuohonhan piti tulla niin kuin maalattuna
vissiin Combat Rockin logo. Se on vielä työn alla. Katsellaan tosi. Vielä kerkeä. Mulla on muuten avain tänne vielä. Mä en todennäköisesti tarvitse sitä. Tajusin nyt. Kumpikohan se näistä on? Joo, löytyy ykkösen. Niin, mutta mä en varmaan tarvitse tätä avainta enää, niin mä voin sen palauttaa pois. Kyllähän tuohon kaikkeen niin kun siihenkin, kun mä olin mukana, niin paljon hyvää mahtuu, vaikkei se nyt pelkkää juhlaa ollut. Kyllä mä niin kuin vaan oon iloinen tästä kaikesta. Ja niin kuin olen ennenkin sanonut, niin kaikelle on aikansa ja paikkansa. Ja nyt varmaan tämän aika ja paikka on täyttynyt. No mun syklihän on pyörähtänyt tästä kuviosta jo monta kertaa ympäri. Mä oon omat surutyöni tehnyt jo vuosikausia sitten. Silloin kun mä tästä poistun, niin kyllä mä ehkä enemmän koin helpottuneisuutta kuin mitään surua. Samalta tuntuisi nyt itsestä. Mitä sitä suremista, eihän mitään suremista, vaan niin kuin nyt voi juhlia, eikä tarvii näin stressata semmosista, mikä ei liity tähän, vaan niin. Että sit sai vielä kerran kaikki ihan parhaat puolet siitä ja parhaat fiilikset. Ja tuntuu, että on tehnyt ehkä jotain jonkun arvosta. Muistaakseni oli toi Puuntalan jälkeinen sunnuntai. Heräsin himasta jossain kauheassa krapulassa. Sitten soi puhelin ja Jani niinku normaali tapa siellä kyselee, että pääsitkö duunia sinä ja sinä päivänä. Että olisi vähän erilaisia hommia. Että pitäisi käydä sorttiasemalle heittelee vähän kaiken näköistä levylaaria sun muuta, että hän pistää kaupan kiinni. Sitten vartin päästä mulla soi puhelin. Siellä on se Jere, että niin, että mitä jos meikä jatkaisi tätä. Niin sitten minä en saanut suutani auki. Jere on ihan huikea jatkuma tähän näin. Mun mielestä se on hienoa, että silloin me hypättiin siihen Oskundivarin paikalle ja sitten nyt Jere tulee tohon noin, niin sitten se niin jotenkin se sykli pyörii vielä. Ois se nyt jättänyt semmoisen niin järjettömän aukon, että ei olisi ollut mitään tämmöistä kauppaa, pumppäämajaa. No niin, eipä siinä. Nuorissa on tulevaisuus. No niin, kyllä. Jos nyt jollekin pitäisi antaa tämmöinen lyhyt tai helppo oppitunti, tai että mistä löytää tämmöisen 2000-luvun Suomi-punkin lyhyen oppimäärän, niin siellä Kompatista, että tsekkaa Kompatin julkaisemat levyt, niin se on varmaan aika tämmöinen. Mun mielestä Kompat on aika ainutlaatuinen tällainen Suomen mittakaavassa. Ja mun mielestä jotenkin tosi hienoa ollut se, että kun tässä nyt on tämän 15, kohta 20 vuotta seurannut ihmisiä, ketkä on lähtenyt tuolta punkkijutuista ja ne on tehnyt jotain pikkulehtiä tai levyn kansia väsännyt tai järkännyt keikkoja tai tehnyt tämmöistä kaikkea, mitä tuohon kuplan sisälle kuuluu. Yhtäkkiä ne perustaa omat liikkeet. Että hommat tavallaan, että ihmiset tekee ammatteja semmosista asioista, mitkä toimintamallit ne on oppinut tuolla punkkipiireissä nuorina. Eihän se Jani silloin olisi pystynyt ikinä kuvittelemaan edes sitä mahdollisuutta.
oppinut varmaan maailmasta tässä ja on maailman kanssa tekemisissä ja ehkä vaikuttaakin siihen ja toivottavasti voi jotenkin hyvien puolelle. Että ehkä tämä kaikki on mennyt just niin kuin pitikin ja onkin.